Tervetuloa te kaikki antiikin ystäväni tänne. Te voi tuoda koto se antiikki tänne minun luo. Minä sitten sanon teille, minkä paljon arvoinen teemme on tämä teidän antiikki. Mutta älkä tuoko se vanha muija, mulla jo kaksi niitä kotona. Jaha, tervetuloa. No nyt minä kysyn aivan heti alkuun, että kuinka kauan teemme on ollut teidän sukku? Ai teemme esineen! Ei kun minä tarkoitan tuo teidän nenä. Huumori pitää olla niin kuin te ymmärrät. No nyt te haluat tietää, mikä teemme oli. Sen minä haluan tietää. Ja te luulee, että se ole voi pyt. Niin luulee. Ei se ole voi, se ole pissipottu. Ja nyt te haluu kysyä, että mistä teemme pissipottu ole? Sen minä haluu kysyä. No kysy sitten. Mistä teemme pissipottu ole? Joo, minä sanon, että tämä on Riihimäen asema pissipottu. Ja nyt te haluu kysyä, että kuinka paljon arvoinen tämä on? No sen minä haluu kysyä. No kysy sitten. No kuinka paljon mitä arvoinen tämä ole? Jaa. Että jos minä sanon, että tätä kerätään nyt paljon, paljon enempi kuin Kouvola-asema pissipottu, niin minä sanon, että se on 600 markkaa. Ei ole ihme, jos VR tuottaa niin paljon tappiota. Mm-hmm. Aika kallis kusi. 600 markkaa. Niin te varmaan haluu kysyä multa, aikooks me lähtee pois täältä? No sen mä haluu kysyä. No kysy sitten. Aikooks te lähtee pois täältä? No kyl mä haluu lähteä. Näin me käydään tämä antiikki. Jaha, tervetuloa. No niin, mikä teemme ole? Sen pitäisi olla Albert Edelfeltin maalus. Albert Edelfelt, no katsotaanpa nyt sitten. Jaha, kyllä, se oli Albert Edelfeltin tyyli hyvin varhainen tuotanto, kyllä. Mut mistä te olette tämä saanut? Perintökalleus. Isoisä ryyppäili joskus tän Edelfeltin kanssa ja lainasi sille rahaa. Vain, paljonko lainasi? 1000 markkoja, ehkä 100 000. 100 000 markkoja, no kyllä se on Edelfelt. Hyvin varhainen tuotanto. Eikä kansakoulu eka luokka tehty. Signeeraustahan siinä ei ole. Minä huomasin, ei ole signeeraus. Se vähän alenta kyllä tämä tauluarvo. No mites me nyt sanoo nyt sitten tämä taulu? No, jos tää kertonee edes... No se on, koska minä sanon niin, niin silloin se on. Jos minä sanon, että te saa 100 000 markkaa teemme taulu, mitä te siihen sanoo? Ootteko te ihan varma? Aivan varma, jos te vaan löytää yhtä tyhmä mies kuin teidän isoisä, että antaa taiteilijalle rahaa. Jaha. Minä olen tämmöinen arvokas, kuulkaa kannu, 600 vuotta minun suvussa. 600 vuotta, te varmaan muista, kun se tuli. Onko tämä nyt jo arvo, miljoona ehkä on. No niin, tämä tässä lukee 1592. No niin, mitä te luulee, että tämä kannu arvo oli? Mä sanoin juuri, että se on ainakin miljoona varmaan. No kuulka hei rouva, nyt minusta tuntuu, että siellä pohjassa saattokin lukee 1909. Ei, mä muistan, kun se tuli meidän sukuun. Ah, no sen minä arvasin kyllä juuri. Joo. No nyt me tehdään niin rouva, kuulka hei. Niin. Te otta nyt nämä vanhat paskat rojut tästä mukaan. Älä puhu sillä lailla minun kannu. Otta vähän postikki, eri keepperi ja varo, ettei siru mene tissirakoon. Kyllä mä varon, joo. Panette kasa ja odotta toisen 600 vuotta. Kiitos, mä teen näin, joo, kiitos. No niin. Oi, Miltä? No aha, sieltä tulee. Tämä tussari. Mistä te ole tämä saanut? Se iso isä. Se on hakkapäliitta. Hakkapäliitta. No nyt te varmaan arvaa, mitä minä kysyn seuraava. En kyllä perkele arvoa! Minä kysyn, onko teemme ladattu? No jos minä sanon, että te taas saa 100 markkaa teemme tussari, miten te siihen sanon? No siihen minä sanon, että yksi perkeleen romu! Jo, se mä sanon, no minä sanon teille, että se kruutti tuommoinen vanha tussari, se syttyi hyvin hitaasti. Au! Niitä minä sanon, ei kannata sullo tussari tuolla lailla. Siinä menee perhe kalleus yksi antiikki munatuusa nuuskaksi.